oli niinku kaikista parhaimmassa kunnossa. Mikä on silleen vähän surullista, että sit ne ottaa niin paljon sumaa niinku kuljetuksessa, mutta ei semmoselle voi mitään. Oi kun mä rupaa jotenkin aivastuttaa. Se verran pöllyn. Täytyy ehkä putsata se videon jälkeen. Mutta joo, siis tämmönen perusruukku, mutta se on tämmössä kuplan muodossa. Tää on mun mielestä aivan ihana. Mä tykkään niistä kuplakynttilöistä. Tai tykkään ideasta. Mutta mä en jotenkaan kuitenkaan tykkää sellaisia ostaa tai käyttää. Ainakin ne mitä mä oon nähnyt, ne on monesti tosi pieniä. Jotenkin mä en vaan niinku väsyty niille, mutta mä en kuitenkaan halua sellaisia. Niin tää on mun mielestä hauska. Tää mun mielestä näyttää söpöltä ja tää on tämmönen ikuinen kupla tuote. Ja tää on tosiaan Dogmannista. Sanoisin, että ehkä joku 7-8 euroa. Ehkä. En muista tarkkaan. Enkä osaa sanoa, että saako vielä. Mun mielestä sit ei oo kauheen kauaa. Ehkä kuukausi kun mä kävin. Ja mun mielestä mä näin siellä ainakin semmosia harmaita versioita tästä. Tästä. Sitten vähän tuoreempi ostos. Tästä ei oo kun ehkä kuukausi pari, kun ostin Jyskistä tällaisen pienen ruukun. Kuitenkin niinku vaasi. Onko se vaasi? Mä en edes terveistä ihan tiedä. Mutta tällainen. Ehkä joo, ei tää mikään ruukku ole. Joo. Tällainen mustamattoinen söpöläinen. Siinä on aika pieni toi aukko. Ei mitään kovin suurta kimppua tai kukkasta mahdu. Mut semmonen ja hintaa en muista. Alle 5 euroa kuitenkin sanoisin. Ja sitten ihan tuorein ostos. Tällainen kynttilä, minkä ostin ihan pari päivää sitten Finnmarista. Kävin siellä ihan muuten vaan pyörähtämässä, kun oli -30. Ja -30 niin kuin kaikki. Niin kävin katsomassa vaan vähän kuluttamassa aikaa. Ja sitten löysin sieltä tällaisen
en niinku koristeeksi tai silleen, en silleen asusteeksi itselleni, vaan oikeasti lämmittämään korvia silleen hyötykäyttöön. Ja se on oikeastaan se, että mä tykkään tosi paljon pitää hiuksia kiinni, joten minkään pipon pitäminen ei ole mikään kauhean niinku ideaali tälleen talvella. Tai olis, mut sit koska kampaus on vaikka tällainen ponnari, niin ei tähän nyt saa pipoa vedettyä. Ja sit mulla on kuitenkin tosi herkät korvat niinku kylmälle ja tuulelle, niin sit mä olin silleen, että nämähän on niinku täydelliset. Kyllähän tommosia niinku otsapantojakin, tai siis niin pantoja on, mutta jotenkin tuntuu, että se sit taas voi niinku pilata vähän kampausta. Että mullakin lähtee täällä tämmösiä babyhiuksia tosi nopeasti tai herkästi liikkeelle, niin sit jos vetää jonkun pannan kanssa tästä edes takas, niin sit ne lähtee sieltä irti. Tai ei oikeasti ole mikään iso ongelma, tai jotenkin kuulostaa siltä, mutta totesin, että ehkä tämmöset olisi kaikista helpoimmat, koska ne saa vaan sujautettua päähän ja sujautettua pois ja mikään ei vahingoitu. Ja ne on ihanan lämpimät korvilla. Niin sellaiset. Oon kyllä ollut erittäin tyytyväinen. Sitten mulla on täällä ihan vaan normaalista ostettu panta. Tykkään käyttää näitä tällaisia pantoja. Eihän sen tarvitsisi olla tällainen korvallinen, mutta nää on vaan tosi söpöjä, piristää arkea. Niin tykkään. Mulla on ollut pitkään semmonen panta, mutta se on sen verran nähnyt elämää, että se ei näe edes pesussakaan lähde puhtaaksi. Niin päätin uusia sitten. Uudistaa. Tää on söpö, tämmönen vaaleanpunainen. Pehmonen. Tosi pehmonen, tämmönen nallepanta. Sillä on tommoset korvat. Naapureiden lisäksi tuolla ulkona kaahailee joku ihana, ehkä vähän viritelty auto. Mutta joo, tää väri ei tuu tästä niinku esille. Tää on jotenkin vielä vaaleanpunaisempi, mitä tää kamera näyttää. Joo. Hyötykäyttöön. Kiva, edullinen, pehmeä. Sitten mulla on täällä tämmösiä klipsejä. Nääkin oon ostanut joskus syksyllä. Ja nää on ollut kovassa käytössä. Tällaisia. Nää on tämmöset hainahampaat. Oi. Nää kaikki 3 tuli samassa paketissa. En ehkä muuten olisi ostanut kuin yhden, mutta kerralla tuli. Ja toki nää kaikki on siis tullut käyttöön, että näitä on kyllä tosi kiva vaihdella asujen sun muitten mukaan.
tosi kauniisti levittyvää ja tosi huutavaa. Tästä nyt ei ihan hirveästi näy. Mut kaunis on, mun mielestä tuoksuu vähän